Morjesta vaan kaikille, se on Kark täällä. Tänään mulla olisi teille uutta Fortnite-videota näistä upouusista viikko 9 haasteista. Ja tällä kertaa mä tosiaankin ajattelin tehdä tämmösen yhden kokonaisen vinkkivideon teille, että näistä vaikeimmista haasteista, koska osa näistä haasteista on ihan semivaikeita. Esimerkiksi se, että missä tää aarekartan sijainti on ja sitten myös pari muutakin. Mutta tosiaan, toivottavasti tykkäätte tästä videosta. Pistäkää ihmeessä noihin kommentteihin jotakin, jos haluatte osallistua tän kertaiseen tuon Battle Pass giveawayhin. Että kuten aina, mä tuun tekemään Battle Pass giveawayta kautta 1000 V-Bucksin giveawayta. Eli muistakaa ihmeessä kommentoida tuohon niin kommentteihin jotakin, että ootte osallisena. Ja tykätkää myös tästä videosta ja tilakkaa tää kanava, johon ootte uusi, ja pistäkää nämä notificationit kanssa myös päälle. Mutta siis tosiaan, nämä viikko 9 haasteet tuli aivan pari minuuttia sitten tähän Fortniteen, ja mä ajattelin tosiaankin, että mä niin kertoisin teille nämä haasteet, ja sitten pari näihin vaikeimpaan haasteeseen niin kootusti yhdellä videolla pistäisin tai antaisin teille näitä jotain vinkkejä. Mutta elikkä, tosiaan mennään suoraan näihin haasteisiin, mennään järjestyksessä tästä näin. Ja ensimmäisenä meillä on, että teidän pitää ampua noita vihollisten rakenteita 5000 damageen verran. Tää tulee aika itsestään, ei varmaan hirveästi tarvitse selitellä. Seuraavana meillä on, että teidän pitää etsiä 7 chestiä tuolta Haunted Hillsistä. Ja me itse asiassa sisällytään niin ton mapin, että missä niin kaikkialla noita chestejä on. Kuten myös niin pistän niin noita kuvia tähän näin rollaamaan, että kaikista noista chestien sijainnista. Että on tosiaankin pitää etsiä 7 näitä yhteensä, niin on tuolla noita chesti locationeita jotain noin 12. Ne kaikki ei spavnaa aina kerralla, mutta saatte tästä kuitenkin ideaa vähän se, että niin, missä näitä chestejä saattaisi olla. Mä tosiaankin näytän näitä kuvia tuosta mapista, jonka mä näytin hetki sitten, niin tuolta vasemmalta oikealle ja sitten pari niin kuin lopussa tuolta vähän alempaa. Niin jos haluatte mennä hakemaan näitä chestejä, yleisesti ei ole mun suosikkihaasteet, mä en tykkää mennä tämmöisiin johonkin ihmepaikkoon. Mä en tiedä, onks mä oikeesti ikinä sen landannut Haunted Hillsiin, mutta mennään hakemaan näitä chestejä, tosiaan mä tuun myös tekemään striimiä näistä haasteista. Seuraavana meillä on, että teidän pitää rakentaa 250 rakennelmaa itse, eli jotain seiniä, ramppeja, lattioita, mitä ikinä. Tääkin tulee tosiaan itsestään, jos te haluatte spämmi rakentaa vähän sen, niin sekin toimii, nopeuttaa totta kai, mutta yleisesti ottaen ei mikään vaikea haaste, tulee itse ihan itsestään, kuten mä sanoin. Seuraavana meillä on, että teidän pitää käydä 3 takokaupassa yhden matsin aikana, joka mun mielestä on kaikista vaikein näistä haasteista tällä kertaa. Sitä ei ole merkitty niin sanotusti vaikeaksi, mutta mun mielestä se on näistä kaikista vaikein. Mä tosiaankin tein viikko sitten niin tästä tämmöisen tosi niin tarkan videon tutoriaalin, koska sen tämän haasteen tosiaankin pituutaan viime viikolla, mutta sitten tuli tää Boogie Down juttu ja sitten ne lisäsi niin tän diskolattia jutun, että mä tuun linkkaamaan sen videon kuvaukseen, mutta periaatteessa tässä mobissa on 5 eri paikassa noita takoshoppeja, ja miten te haluatte kompliittaa tämän haasteen on, että ländäätte tonne Shifty Shaftin eteläpuolelle, siellä on yksi takokauppa, sen jälkeen menette sinne jalkapallostadionille ja siitä sitten viimeisenä tonne Tilteriin. Se on se kaikista helpoin keino kompliittaa tämä haaste, mutta kuten mä sanoin, mä tuun linkkaamaan myös tätä tämän videon sitten tuohon kuvaukseen. Seuraavana meillä on, että teidän pitää seurata tätä aarekarttaa, joka löytyy Moistin Mairista. Teidän todellakaan ei tarvii mennä itse katsomaan sitä niin aarekarttaa ekana, vaan te voitte suoraan mennä tälle tähdelle. Kun meni hakemaan just äsken tätä tähteä, niin täällä tosiaankin oli niin muutama muukin tyyppi, ja kaikki vaan niin kuin tavallaan tanssi, kaikki halusi ottaa niin tämän niin aarekartan heti niin tähän alkuun, että varmaan niin kuin ihan semi-helppo, että landaatte vaan tämän yhden rakennuksen katolle, niin saatte sen sitten aika lailla niin kuin ilmaiseksi ihan saman tien, ei tarvi mitään aseitakaan tai mitään tämmöisenä. Seuraavana meillä tosiaankin on, että teidän pitää saada 4 tappoa haulikolla, joka on kuulemma vaikea, mutta luulisin, että tämä on yksi näistä kaikista helpoimmista. Ja sitten seuraavana, viimeisenä, meillä on, että teidän pitää saada 3 tappoa Lucky Landingissä. Ja tämä on ihan siisti haaste, niin toi Lucky Landing, en yleensä mene sinne ihan hirveän usein, mutta se on kuitenkin niin kuin ihan mukava paikka, koska se niin kuin näyttää vain visuaalisesti niin erilaiselta kuin mikään muu paikka tuossa mapissa. Mutta tosiaan, se oli niin nämä viikko 9 haasteet. Ensi viikolla taas viikko 10 mä tuun tekemään niin tämmöisen kootun vinkkivideon ja vähän se selittää sitä haasteita ja niin ainakin tää aarekartan sijainti, että varmaan se kiinnostaa yleisesti aika monia. Mutta tosiaan, se oli siinä. Pistäkää tosiaan niin tykkäys tällä videolla. Pistäkää myös noita kommentteja, että jos haluatte osallistua tähän Battle Pass giveawayhin kautta 1000 V-Bucksin giveawayhin, ja tilakkaa tää kanava myös noilla notificationeilla, ette te missaa tulevia videoita, streameja ja myöskin giveawayta, koska mä teen niitä joka ikinen päivä. Se oli siinä, kikkotöitte, ja näkyy ensi kerralla. Moikka!